Hyvä. Nam, nam. Hyviä muroja. Muise reippaasti pistelee poskeen. Siitä voi välillä vähän juopasta maitoakin. Värkkääksiä vähän se. Noniin. Onko hyvä? Menikö sinne pöydällekin? Vähän meni, mutta ei se... Joo, mutta ei se haittaa. Ei se haittaa. Onko siellä jauhontätiä sitä? Taisi olla, ne tuli varmaan kävelemästä. Niin. Ne kävi kävelemässä. Ryppäs siitä vähän maitoakin välillä. Siitä, niin. Niin. On kyllä hieno mukki. No niin. Oliko hyvä? No, pidä pystympänä sitten näin. Sillä lailla. Silloin sieltä tulee, kun se... Noin. No niin, ja sitten syöt taas tuosta lisää. Hyvä. Pannaan tuo tuonne puolelle. Pappa voi laittaa lisää siihen sitten. Siinä se on hyvä. Ja niin, pistelepä muroja taas vähän se. Siellä kahvi rupsuttaa. No niin, onpa hyvä. No niin. Älä sormia vaan laita sinne. Siellä muroja ja sit se oli sitä omena vanilja keittoa, kun pappa laittoi siihen. Tätä kaajettiin siihen, se oli kyllä hyvä. Niin, siellä sitä on. Eikö hyvää? Nam, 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 nam. Se on kyllä hyvä. Saa siellä sitä keittoa vaan. Pannaan sitä kuppiin vaikka sitten. No niin. Sulla on vähän välillä lusikassa. No niin, pappa alkaa sinua auttamaan. Joo. Ui, hyvä. No niin, pistäpä taas muroja väliin. Hyvä. No niin.